Tässä ajattelin kertoa teille, että mikä mua kiinnostaa. Näinä päivinä on kiinnostanut jo pidempäänkin. Nimittäin ihan luonnollisesta syystä niin mun kiinnostuksen kohde on, että mitä tapahtuu lopussa. Ja siitä mä ajattelin teille kertoilla vähän. Mutta sitä ennen, pari vuotta sitten mä kerroin täällä seurakunnassa siitä, että näyttää siltä, että takuuaika mun kohdallani päättyi, kun täytin 75 vuotta. Ja sehän oli vahvistunut monella tavallakin, mutta tämä on ihan Raamatun mukaista. Psalmi 90:10 sanoo, meidän elinpäivämme ovat 70 vuotta, ja jos voimamme kestää 80 vuotta, ja parhaimmillaankin ne ovat vaivaa ja turhuutta, sillä ne kiitävät ohi, ja me lennämme pois. Huomatkaa, me lennämme pois. Aika mielenkiintoista. Mihinkä mennään? No joo. Ehkä tavallaan palataan siihen myöhemmin. Tämä takuuajan loppuminen niin vahvistui kyllä aika merkittävästi, sillä vaikka se syöpäleikkaus, josta mä kerroin silloin, niin onnistui hyvin ja näytti siltä, että kaikki on ohi, niin vajaan vuoden päästä mulle tulikin etäpesäkkeitä. Ja siitä sitten seurasi vuoden tiukka hoitojakso. Ja se hoitojakso päättyi tuossa huhtikuussa siihen, että nyt on lääkkeellä saatu se, mitä saadaan, ja nyt seurataan vaan, että mitä tapahtuu tästä eteenpäin. Tiukan 3 kuukauden välein. Niin kun katellaan aina mies läpi kotasin, kuvataan ja niin poispäin. Mutta eihän se auttanut. Mä ajattelin, että no niin, nyt on kaikki hyvin. Ja mitään melkein saman tien, niin mun selkä niksahti. Ja minusta tuli jalkapuoli. Ja sen takia mä nytkin istun täällä, nimittäin seisominen on myrkkyä mulle. Niin 3 kuukautta tässä on jo paranneltu ja yritetty sitä jalkaa saada jotenkin. Hermothan siitä on kysymys, selkähermoista, että tämmöinen vaiva. Mutta näin se on, kun takuaika loppuu, niin viat tulee. Ja sen takia niin mä rupesin niin kuin kiinnostumaan siitä, että kun kerran eliniästä Raamattu sanoo noinkin tarkkaan, 75 tai 80 tai näin, niin siinä pyöritään, niin mitä sitten tapahtuu tämän eliniän jälkeen? Meillähän on väistämättä edessämme kuolema, ihan jokaisella. Mutta Raamattuhan lupaa jotain sen jälkeisellekin ajalle. 1 Korinttalaiskirje 15:22 ja siitä eteenpäin, kun 22 kuuluu näin. Sillä niin kuin kaikki kuolevat Aadamissa, niin myös kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa. 92 käännös puhuu osallisuudesta Aadamiin ja Kristukseen. Ja tässä Raamatun kohdassa niin toi sana kaikki, niin se asiayhteydestä tulee selville, että se tarkoittaa kaikkia niitä, jotka uudesti syntymisen perusteella ovat Kristuksessa. Ja tässä Raamatun kohdassa käytetään myös kuolemisesta tai kuolemista esimerkkinä, ja se sana kuolla tai kuollut, niin usein Raamatussa tulkitaan hengellisesti kuolleet.
Niin kuin esimerkiksi Efesolaiskirja 5.14 sanoo, herää sinä, joka nukut ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Sinä, joka nukut ja nouse kuolleista, siis nukkuva on melkein kuin kuollut. Eli siis pitäisi herätä hengellisestä lamaannuksesta, jossa kaikki ovat Aadamin syntilankemuksen seurauksena. No joo, palataan siihen aloitettuun korintolaiskirjeen 15.22 jakeeseen. Niin syntyjäähän kaikki ovat osallisia Aadamiin ja hengellisesti kuolleita. Sen sijaan ne, jotka uudesti syntymisen perusteella ovat Kristuksessa, heidät tehdään ton jakeen mukaan eläviksi. Tässähän on selvästi kysymys ylösnousemus. Ja siihen ylösnousemukseen jae 23 vastaa, että jokainen vuorollaan, esikoisena Kristus ja sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan. Eikö tämä ole mahtava tulevaisuus? Täytyy vaan pysytellä kiinni Kristuksessa, Kristuksen omana, ja odotella hänen tulemustaan, niin osallisuus vanhurskaiden ylösnousemukseen on varma. Viikko sitten mä puhuin NKY:n sanan ja rukouksen illassa ylösnousemuksesta ja miten se esiintyy Raamatussa. Ja kyllä siinä puheessa tuli selvästi niin kuin vahvistettua se, että tätä sanaa, tätä sanomaa, niin koko Vanha testamentti ja Uusi testamentti on melkein täynnä, että samaa viestiä tulevasta kaikkien Kristuksen omien ylösnousemuksesta. Se on molemmissa näissä, koko tässä kirjassa, se on siellä hyvin monessa paikassa ja vakuuttavasti. Silloin täytyy vain uskoa siihen. Ja kun se on varma, niin sitten mun rupesi kiinnostamaan se, että mitä sitten tapahtuu kuoleman ja ylösnousemisen välissä ja vielä sen jälkeenkin. Psalmi 16.8 on hyvä esimerkki Vanhan testamentin kohdasta, jossa ennustetaan Kristuksen ylösnousemista. Ja 10 sanoo: sillä sinä et hylkää minun sieluani tuonelaan, etkä anna hurskaasi nähdä katoavaisuutta. Ja tässä asiayhteydestä käy selville, että tässä on kysymyksessä Jeesus, joka nousi kuolleista. Hänen sieluaan ei jäänyt, se ei jäänyt tuonelaan eikä mennyt katoavaisuuteen. Jeesus nousi kuolleista. Ja tätä samaa psalmia on muun muassa Pietari lainannut Uudessa testamentissa, kun apostolien teot 2:22-36 kertoo Pietarin puheesta, jonka hän piti silloin helluntaipäivänä, niin se on sen verran pitkä pätkä, mutta se on meille toisaalta tuttu. Mä lainaan siitä vain muutamia jakeita, jotka on niin kuin oleellisia tämän meidän aiheen kannalta. Jakeesta 23 aloittain: Jeesuksen Jumala antoi teidän käsiinne edeltäpäin tekemänsä päätöksen ja ennalta tietämisensä mukaisesti, ja hänet te laista tietämättömien miesten kätten kautta naulitsitte ristiin ja tapoitte. Mutta Jumala herätti hänet ja päästi hänet kuoleman tuskista,
Eihän ollut edes mahdollista, että kuolema olisi voinut pitää häntä vallassaan. Ja jakeesta 29. Miehet, veljet, kantaisästämme Daavidista voin teille varmasti sanoa, että hän on kuollut ja että hänet on haudattu. Onhan hänen hautansa meidän keskellämme vielä tänäkin päivänä. Mutta koska Daavid oli profeetta, hän ennalta nähden puhui Kristuksen ylösnousemuksesta ja sanoi, että Kristusta ei hylätä tuonelaan eikä hänen ruumiinsa maadu. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt kuolleista, minkä todistajia me kaikki olemme. Näin Pietari usko ja julisti Jeesuksen ylösnousemusta helluntaipäivänä. Ja Paavolikin niin kuin tulkitsi noita samoja psalmikohtia, niin kun piti puhetta Pisidian Antiokiassa apostolien tekojen 13 mukaisesti. Ja kun Jumala herätti Jeesuksen kuolleista, Jeesus ei enää palaa katoavaisuuteen. Siksi hän, ja tässä tapauksessa jakeessa 35 puhuja on Daavid. Siksi Daavid myös sanoo toisessa kohdassa, sinä et salli pyhäsi maatua, tai kirjaimellisesti nähdä katoavaisuutta. Kun Daavid oli palvellut oman sukupolvensa aikana Jumalan tahtoa, hän nukkui pois, hänet otettiin isiensä luo ja hän maatui. Mutta hän, siis Jeesus, jonka Jumala herätti, ei maatunut. Näin nämä molemmat julistajat, Pietari ja Paavali ja moni muukin, niin kuin julistaa sitä, että Jeesus todella ylös nousi kuolleista. Tällä tavalla niin kuin he myöskin varmistivat ja vahvistivat sen, että toi psalmi ja moni muu vanhan testamentin kohta niin kuin oli profeetia Jeesuksen Kristuksen hautaamisesta ja ylösnousemuksesta. Vaikka siinä psalmissa sanat, se on niin kuin Daavidin kirjoittama psalmi ja lausuma, niin niitä ei voi soveltaa Daavidiin itsensä, koska Daavid haudattiin ja hänen ruumiinsa maatui. Sen sijaan Kristuksen ne sopivat mainiosti. Hän kuoli ja haudattiin ja hänen henkensä laskeutui tuonelaan, mutta vain hetkeksi. Jeesus varmisti asian vielä lausumalla vierellään kärsivälle ristinryövärille. Luukas 23:43, tuttu paikka. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. No mikä on paratiisi? Raamatun mukaan paratiisi ja tuonela, ne muodostaa väliaikaisen olotilan, ja mä palaan tähän asiaan vielä myöhemmin hetken päästä. Se on väliaikainen paikka kuolleille. Ja Kristuskin, kun meni tuonelaan, niin hän julisti totuuden tuonelassa oleville hengille, kun niitä henkiä oli siellä tuonelassa. Ja kun Kristuksen ruumis herätettiin kuolleista, niin samaan aikaan henki ja ruumis jälleen yhdistyivät täydelliseksi ylösnousemisruumiiksi. Ne oli hetken erotettuina, mutta sitten ne yhdistettiin täydelliseksi ylösnousemusruumiiksi. Ensimmäinen korintolaiskirja 15.20 sanoo, mutta nytpä Kristus on herätetty kuolleista, esikoisena kuolemaan nukkuneista, koska kuolema on tullut ihmisen kautta, niin myös kuolleiden ylösnousemus on tullut ihmisen kautta. Tällä
Jeesuksen Kristuksen ylösnousemuksella, niin se, siitä tuli malli ylösnousemuksesta kaikille ihmisille, jotka käy toteuttaa niin kuin samaa mallia. Ihmisen henki tulee ensin esiin pois nukkuneiden henkien valtapiiristä ja ruumis tulee jälleen herätetyksi kuolleista. Ja sillä tavalla ihmisen persoonallisuus kokonaisuutena palaa entiselleen. Henki, sielu ja ruumis. Palataan siihenkin hetken päästä vielä lisää. Miten Paavali suhtautui kuolemaan? Toinen korinttalaiskirja 5 ja eteenpäin. Jumala itse on valmistanut meidät juuri tähän ja on antanut meille vakuudeksi hengen. Siksi olemme aina turvallisella mielellä ja tiedämme, että niin kauan kuin olemme kotona tässä ruumiissamme, olemme poissa Herran luota. Mehän vaellamme uskossa, emme näkemisessä. Mutta me olemme turvallisella mielellä ja haluaisimme mieluummin muuttaa pois ruumiistamme kotiin Herran luo. No tästä Paavalin tekstistä käy ilmi se, että niin kauan kuin uskova henki on hänen ruumiissaan täällä meillä, niin ei se voi olla Jumalan välittömässä läsnäolossa. Se on tietyllä tavalla erotettu Jumalasta, kuitenkin vaikka me ollaan uskossa. Mutta niin pian kuin uskovan henki vapautuu ruumiista, sillä on välitön pääsy Jumalan läsnäoloon. Paavali toistaa samaa vielä Filippiläiskirjeessä 1.21. Sillä minulle elämä on Kristus ja kuolema on voitto. Jos minun on elettävä lihassa, se tuottaa hedelmää työlleni, en tiedä kumman valitsisin. Olen ahtaalla näiden kahden välissä. Haluaisin lähteä täältä ja olla Kristuksen kanssa, sillä se olisi verrattomasti parempi. Mutta teidän vuoksenne on lihassa viipymiseni tarpeellisempi niin. Tässä käy se ilmi justiin, että Paavali vähän harkitsee sitä, että mikä olisi parempi, että hän pääsisi Herran luo jo vai tarviiko sitten hänen seuraajansa ja kumppaninsa niin vielä sitten hänen opetustaan ja kannatustaan. Teidän vuoksenne on lihassa viipymiseni tarpeellisempi. Kun todellinen kristitty kuolee, hänen henkensä vapautuu ruumiista ja menee suoraan välittömästi Jumalan läsnäoloon taivaassa. Uskovan hengen suora pääsy Jumalan läsnäoloon taivaassa, se tuli mahdolliseksi vasta Kristuksen kuoleman ja ylösnousemisen kautta, kun synti sovitettiin täydellisesti ja lopullisesti. Ennen tätä Kristuksen sovitustyötä vanhurskasten poismenneet henget osoitettiin tietylle alueelle Tuonelassa, sinne paratiisiin. Se alue, se paratiisi oli levon ja lohdutuksen paikka, kun taas sitten toinen alue on piinan ja rangaistuksen paikka. Silti paratiisi oli kaukana Jumalan välittömästä läsnäolosta. Kertomus rikkaasta miehestä ja Lasaruksesta valaisee tätä asiaa. Luukas 16.22. Sitten köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan. Rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Kun hän Tuonelassa tuskissaan kohotti katseensa, hän näki kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen helmassaan. Selvästi Tuonela on välitila, joka jakautuu paratiisiin ja vaivan paikkaan. Ja tässä
näissä jakeissa paratiisista käytettiin nimeä Abrahamin helma. No sitten psalmi 139.13 kertoo, että minkälainen ihminen oikeastaan on. Ihmisen rakenne. Sinä loit minut sisintäni myöten. Tuossa käytetään 38 käännös, mä tykkään tuosta sanasta munaskuutani myöten. Siis koko ruumiini. Sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Minä kiitän sinua siitä, että minut on tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, sieluni tietää sen sangen hyvin. Minun luuni eivät olleet sinulta kätkössä, kun minut salassa valmistettiin, kun minut kudottiin taidokkaasti maan syvyyksissä. Mielenkiintoisesti sanottu, kudottiin maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Kaikki päivät oli luotu ja kirjoitettu sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Tästä käy ilmi ja muistakin kohdista, että Jumala pitää täydellistä ja tarkkaa lukua kaikista alkuaineista, joista ruumiimme on muodostunut. Niin kuin Matteus 10.30 sanoo, onpa kaikki päänne hiuksetkin laskettu. Siellä on täysi tieto siitä, mistä meidät on tehty. Ylösnousemuksessa käytetään sitä tietoa. Kun ihminen syntyy, niin se on pitkä prosessi. Se kestää noin 30 vuotta, että on täydellinen ihminen. Tosin tätä lukua 30 en mistään löytänyt Raamatusta, mutta näin ajatellaan, että se ylösnousemusruumis on ihminen virkeimmillään. Mutta mitä tapahtuu silloin, kun ihminen pääsee ylösnousemusruumiiseen, niin se tapahtuu hetkessä. Ei se kestä vuosikymmeniä. Se on yhdessä hetkessä näin. Raamattu opettaa, että ihmisen alkuperäisen ruumiin ja ylösnousemusruumiin välillä on suora yhteys. Se on justiin tämä rakenne, elementit ja nämä. Samat aineelliset elementit, joista alkuperäinen ruumis muodostui, kootaan uudelleen niin, että niistä muodostuu ylösnousemisruumis. Sehän vahvistuu Jeesuksen ylösnousemuksessa. Kun hän ensimmäisen kerran ilmestyi opetuslapsilleen kuolemansa jälkeen, Luukas 24.39. Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, minä itse tässä olen. Koskettakaa minua ja katsokaa, ei hengellä ole lihaa eikä luita, niin kuin te näette minulla olevan. Näin sanoessaan hän näytti heille kätensä ja jalkansa. Jeesus antoi opetuslapsilleen selkeän todistuksen siitä, että hänellä ylösnousemuksensa jälkeen on todellinen ruumis ja että hänen ruumiinsa oli juuri se sama, joka oli ristiin naulittu. Tai sanoisiko, että no joo, saa ainakin samoista elementeistä ihan tarkkaan. Jopa ne haavat oli vielä käsissä ja jaloissa. Se ei kuitenkaan ollut se sama ruumis, koska se oli muuttunut merkittävästi.
Se Kristuksen ruumis ei ollut enää näiden rajoitusten alainen, jotka meitä rajoittaa täällä tässä maailman järjestyksessä. Kristus kulki ovien läpi, ilmestyi missä tahtoi, milloin tahtoi. Sehän ei ole meille mahdollista. Hänelle oli. Ja myöskin muille ylösnousemuksen seurauksena syntyneille on tämä mahdollista. Ja Jeesus lupasi opetuslapsilleen, että heidän ruumiinsa nousisivat ylös aivan yhtä täydellisenä kuin hänenkin. Jeesus kuitenkin varoitti opetuslapsiaan, että heitä odotti suuri vastustus ja vainot, niin kuin Luukas 21 kertoo. Kaikki tulevat vihaamaan teitä minun nimeni tähden, mutta ei hiuskarvakaan teidän päästänne joudu hukkaan. Ja justiin tämä lupaus hiuskarvan säilymisestä jo toisen kerran, niin se viittaa siihen täydelliseen lopulliseen ylösnousemusruumiiseen, joka tehdään ihan samanlaiseksi kuin oli maallinenkin ruumis. No sitten tässä olisi paljonkin asiaa vielä, mutta mennään eteenpäin. Paavali myöskin kertoo, minkälainen on ylösnousemusruumis. Korinttolaiskirje, 1. Korinttolaiskirje 15.42. Näin on myös kuolleiden ylösnousemus. Kylvetään katoavaisuudessa, nousee katoamattomuudessa. Kylvetään alhaisuudessa, nousee kirkkaudessa. Kylvetään heikkoudessa, nousee voimassa. Kylvetään sielullinen ruumis, nousee hengellinen ruumis. Jos kerran on sielullinen ruumis, niin on myös hengellinen. Tämä on mahtava kohta Raamatussa. Ja niinpä sitä käytetäänkin hautaan siunaamisessa. Ja sinne se sopii erittäin hyvin, koska se antaa toivon tulevaisuudesta. Ylösnousemusruumiissa. Nykyinen ruumis on katoavainen, uusi ruumis on katoamaton. Se on vapaa kaikesta pahasta. Nykyinen ruumis on kuolevainen, uusi ruumis on kuolematon. Uskovan ylösnousemusruumis ei kohtaa toista kuolemaa. Nykyinen ruumis on alhaisuuden tai alennustilamme ruumis. Se on muistutus syntiin lankemuksesta ja siitä seuraavasta heikkoudesta ja riittämättömyydestä. Uusi ylösnousemusruumis tulee olemaan kauneuden ja kirkkauden ruumis, joka on vapaa kaikista ihmisen nykyisistä rajoituksista. Hauta on nykyisen ruumiin osana sen heikkouden tähden. Uusi ruumis herätetään kaikkivaltiaan Jumalan voimalla. Nykyinen luonnollinen, kirjaimellisesti sielullinen ruumis muuttuu hengelliseksi ruumiiksi. Henki yhdistetään jälleen ylösnousemusruumiissa kokonaisuudeksi. Henki, sielu ja ruumis. Meillä ihmisillä on tämmöinen kolmiyhteisyys. Se hengellinen ruumi tai ylösnousemusruumis, hengellinen ruumis on sopeutunut täydellisesti ilmaisemaan ja täyttämään Pyhän Hengen ohjausta. Uskon kautta se on vapautettu synnistä ja sen seurauksista. Sanalla sanoen, me olemme täydellisiä, niin kuin Matteus 5.4.8 kehottaa, olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Ylösnousemusruumis täyttää tämän. No sen verran täytyy tuossa sanoa, että
Tämä koskee koko tämä asia, mitä tässä käytiin, niin se koskee vain vanhurskaiden ylösnousemusta. Entäs sitten ne, jotka eivät usko? Niin heillä on oma ylösnousemuksensa, mutta Raamattu ei tarkkaan kerro, minkälaisia he ovat ja mihin he joutuvat, muuta kuin sanotaan, että se on kadotuksen ruumis. Kadotus odottaa uskomattomia. Tämä on vähän vaikea alue, mutta toisaalta kun se on niin houkutteleva ja hyvä, se antaa niin kuin elämälle tarkoituksen ja ei kannata niin kuin pelätä kuolemaa eikä mitään muutakaan. Kaikki on hyvä edessä. Sen takia mä lopetankin tässä ilmestyskirjan kertomuksen siitä, että miltä sitten tuntuu siellä lopullisessa paikassa, joka on uudessa taivaassa ja uudessa maassa. Raamattu kuvailee sitäkin hienolla tavalla. Ilmestyskirja 21.3. Katso Jumalan majaa ihmisten keskellä. Hän asuu heidän keskellään ja he ovat hänen kansojaan. Huomatkaa monikko kansojaan. Siellä se on kaikille. Jumala itse on heidän kanssaan heidän Jumalansa. Ja Jumala on yhteinen kaikille siellä olijoilla. Hän pyyhkii kaikki kyyneleet heidän silmistään, eikä kuolemaa enää ole, ei surua, ei parkua, eikä tuskaa, sillä kaikki entinen on mennyt. Aamen. Tähän lopetan. Me voitaisiin nyt ottaa tämä yhteinen rukous sitten tässä tilaisuudessa. Nyt en ole katsonut, onko sinne nettiin tullut rukouspyyntöjä, mutta yleensä on, niin ne otetaan huomioon. Ja onko täällä esitettäviä rukouspyyntöjä? Jollei kukaan halua kertoa sitä, niin käteä nostaen voi myöskin sitoutua tähän yhteiseen rukoukseen, mitä tässä ollaan. Joo, näin me nostamme käsiämme Herraa kohti. Kiitos Herra Jeesus, että taas on täällä saatu olla ja tutkia sinun sanasi. Ja Herra, tänä päivänä tutkimme sitä, mikä on meillä ikuisuutena edessä, kun me uskomme ja pysymme sinussa kiinni. Herra, se on valtavan hieno ja me kiitämme siitä, että meillä kaikilla on pääsy siihen, kun me sinuun uskomme. Herra, siunaa kaikkia läsnäolijoita, siunaa kaikkia tuolla striimin takana olijoita, jotka myöhemmin tätä kuuntelevat. Siunaa jokaista rukouspyyntöä, joka on lähetetty sinne nettiin. Herra, kuule ne pyynnöt ja me tiedämme, että sinä kuulet, Herra. Ja kaikkien käsien takana, mitkä ajatukset siellä olivat, Herra, niin ota ne ja kantaaksesi. Sä oot, Herra, luvannut, että sinä kannat meidän murheemme ja sä pyyhit kyyneleet, sä pyyhit surut, sä pyyhit murheet, Herra. Pyyhi meiltä kaikki entinen pois ja vie meitä eteenpäin kirkkautesi luokse sinne lopulliseen paikkaan, jonka sinä, Herra, vielä pystytät. Kiitos, Herra. Siunaa tämän loppulaulut ja siunaa tilaisuuden lopettaminen. Aamen.